hyvin korvat nousi pystyntä. Ui, kojotti, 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 kojotti. Tuossa vieressä, saatana. Mä ammun sen. Et oo tosissaan, saatana. Jalakaan taas. Sillä oli enemmänkin niitä. Mitä ne liikuu? Otatko se vähän kääntyy? Se jää tuohon hillumaan tuohon, niin se kääntyy, jos niinku se kylki sinuun päin kohta. No, mä oon niinku se. Salakkuna. Ui, kalakkuna mätkiä tulee tuolta pellolta. Mätkiä, onko se kalakku? Ei, joku sarvipää, peura. Tulee tuolta pellolta tuo pitkin. Täällä kävelee vielä joku pelkona. Sarvipää, peura kävelee hiljaa tänne. Mä kutsun sen tänne. Tää sun takana. Pampi sun takana. Ihan sun takaan. 40 metri pääsä minusta. Tämä arvioi, että mä kohta ampumaan etäisyyden, että mä iso peura tästä. Mä oon tuo pikku peura käveli 24 metriä. Mä ammun täällä omalla seinään, mä saan mä iso tästä. Tänne on. Mistä ammumin loppa? Onko hyvin? Säikähti. Mutta tuo kuuluu. Hyvä, hyvä. Ikkunan pyykkät päälle. Tuohon tielikkö vielä laittais kalakkunan kuviin. Kojotti tuolta pellolta päin. Okei, pisikö ne kutsua sille aikaisemmin? Joo, lait. Okei. Se tulee mun alle tuohon. Onko se yksi vai? Se on female. Näkyykö muita? Ei. Onpa pieni. Mitä on sitten kojotti? Ammuks sä pois? Mä en enää pysty ampua sitä. Mä en voi enää ampua sitä. Okei, ehkä luotan. Se on tuossa mun alla. Hyvä. Nättiisti kukaan. Pampi. Mä ammun tämän kalakkun äkkiä tuohon. Hättääkö tuo pampi mitään se kärki? Tää mun tuntuu ehkä tuolla. Ei, hättä pampi. Onko nää nyt käänny sata? Käänty ympäri justi. Tää on pampi. Kaks pampia. Molemmin puolin sun puuta tulee. Toinen tulee tuota oikealta puolta, toinen vasemmalta puolta. No, mä kato. Kalakkunat. Oli kalakkunat. Oli ne kuinka kaupan. Oli mun kaupan. Mä voin ampua tuon tuosta äkkiä. Saanko ampua? Sanokko, että valmis se pysä? Saa ammuttua. Noniin, mä oon valmis. Mä pysähtyn ihan kohta. On. Ei pysähdy vielä, pysähdy. No mulla on. Okei, valmis. Noniin. N. Y. T. Nyt. Osu. Mun pitää ampua päähän sitä, kun sä liikki. Kolmas lähti karru. That's fine. Mistä ne kalat? Mitä ne kalat? Ots pysähtyy. Mä ton kiikarilla kun se ammuis. Minkähän tota ampuis? Tappavasti, kiitos. Pysähän nyt saatan. No siinä se on. Hyvä. Mitäs mä oon tuolla pellolla? Ei säikähty. Ne tulee 4 lisää vielä. Nyt mikä tulee ensimmäisenä, niin se on tuo naara, sitä ei ammuta. Tuo se, tuo iso on tuossa. Ainakin niinku, mikä se arvio. Joo, tämä oikean puolinen sinulta. Kato, nyt joka tuli eteen, niin tämä on pieni. Joo, mä otan ton takimaisen. Sitten kun, sano kun oot valmis. No heti kun se pysähtyy, niin. No mun lähtee varmasti okay. Liikkeelle. Okei, sano vaan, kun oot valmis. Okay. Laske vaan. Nyt. Osu. Osu ja kerrasta nopeasti.
viisi pampia juoksi niin. Viisi pampia lähti juoksemaan. Eipä se hätää. Se nyt vielä vähän hätää. Heti kun tuo pysähtyy, niin mä oon palannut. Sitten mä oon tähtäinen tähän toiseen, niin mä en näe sitä. Noni. N. Y. T. Nyt. Ui, nätiisti. Satisfaction. Tuo oli hyvä tapa. Nythän meillä on ollut hirveän hyvä flow päällä. Mä voin ottaa tuo, mikä räpyttelee nyt siipiä. Nyt on oikean polimaisen. Tai kauimmaisen. Niin, mä pullistan tästä. Niin, tuo, mikä nyt kävelee eteenpäin. Mä otan tuo. Elikkä oikeastaan milloin tahansa. Se on mulle nyt ammattu. Joo, mä oon ammattu. Ootan, mä katson, että kuinka se elokuva. Ootan. Joo. Noniin. Tää hengitystä vielä. Ootko valmis? Laske vaan. No. N. Ootan, että pysää. N. Y. T. Nyt. No, loppu hengitys keskeen, helvetti. Mä en tiedä, osuinko mä koko kalakkuun. Kuoli se tuo. Ui, kuoli. Jumalauta, mitkä sarvet sillä. Mä ammun kivään. Loppuu. Lähti liikkeelle. Tää on vaitteit. Vaitteit. Ei kuollu, vaikka ammui sydän. No, sinne se kuoli. No ei se kauas käve. Saata. Se taas terppikuvia on. Jotain kyllä. Mä oon aina terppiä nämä peurit. Sille ei voi mitään. Mä oon miten hyvin, että kattaa kuvata, että aina derppiä nämä peurit.